Terve! Se on moro! Eppu, eihän me nyt missä Tampereella olla. Eiks me olla stadissa? Ei se mitään, Patsa. Nyt on tärkeintä, että me ollaan Suomessa. Totta! Koska Suomihan täyttää tänä vuonna 100 vuotta! Me kerrotaan teille nyt leffakisasta, johon voit osallistua ihan mistä päin Suomea tahansa. Kaikki kuvaa kilpailu järjestetään tänä keväänä jo 5. kertaa! Eppu, odota! Kisa on osa itsenäisyyden juhlavuoden virallista Suomi 100-ohjelmaa. Ja sen suojelijana toimii tasavallan presidentti Sauli Niinistö. Kisasta tulee teidän ansiostanne mahtavampi kuin koskaan! 8-15-vuotiaille on 5 pääsarjaa. Fiktion, dokkari, musa, video, harrastevideo ja animaatio. Mitä väliä? Mitä? Mitä sä nyt temppu oikein? No mitä väliä on meidän tämän vuoden erikoissarja? Siihen saa osallistua kaikki 8-19-vuotiaat. No niin, totta. Nimittäin kilpailun pääyhteistyökumppanina toimii Kehitysvammaliitto, joka hakee tähän sarjaan vammaisuutta ja samanarvoisuutta käsitteleviä elokuvia. Myös muilla kisaleffoilla on tällä kertaa pääteema. Yhdenvertaisuus. Eli jokaisen kisaleffan täytyy tavalla tai toisella käsitellä tätä teemaa. Mitä yhdenvertaisuus on? Onko 100-vuotias Suomi sellainen maa, jossa kaikki hyväksytään yhtä arvokkaina? Teemaa saa lähestyä just sillä tavalla kuin itse haluaa, kunhan yhdenvertaisuuden ajatus on leffassa jotenkin mukana. Mut muuten voitte tehdä ihan mitä te haluatte. Miettikää. Jokaisen kilpasarjan voittaja-elokuva esitetään toukokuussa elokuvateattereissa usealla eri paikkakunnalla ympäri Suomeen. Kaikki huipentuu toukokuussa, kaikki kuvaa gaalaan. Ja palkinnot on tänä vuonna paremmat kuin koskaan. Suomen parhaille leffantekijöille on luvassa arvokkaita lahjakortteja, upeita kaiuttimia, ohjelmistoja, kuvaustarvikkeita ja leffalippuja. Näistä puheen ollen. Sulla ei tarvitse olla mitään ihmeellistä tekniikkaa, jotta voisit osallistua tähän kisaan. Pelkkä kännykkä riittää. Niin helppoa se on. Jos et ole koskaan tehnyt leffaa aiemmin, käy katsomaan meidän sivuilta vinkkejä. Tee oma leffa ja lähetä se meille maaliskuun loppuun mennessä. Niin. Kaikki kuvaa. Piste.fi.